kaktuspuistossa, koska täällä on paljon kaktuksia. Täällä on siis Suihkulähde, mutta täällä esimerkiksi on sellainen joku kuivuusongelma. Meidän hotellissa ei anneta käyttää kylpyammeita. Ja tää Suihkulähdekin on ihan kuivua. Me saatiin churroja, katsokaa! Ja sitten noita tipataan tohon suklaakastikkeessa. Se näyttää ihan kahdelta. Siis nyt on jo alkanut koulut ja silloin kun me oltiin siellä Espanjassa, niin silloin oli kesäloma. Nyt me ollaan meidän lähirannalla Peltolammilla. Siis tulko kattoon, mitä mä löysin. Mä löysin täällä ja täällä on joku etana sisällä. Siis OMG. Mä en oo löytänyt täältä Peltsun rannalta ikinä mitään tällaisia simpukoita. Se on etana. Nytten me heitetään tää kaislikkoon, koska tää on järvikotilo. Niin tää varmaan tykkää, jos heitetään tonne. Näin. Nyt me pelataan mun isin kanssa. Mun isi on tossa. Niin me pelataan sellaista beachballia. Mä en tiedä oikein miten se oikeesti lausutaan, mutta jotenkin silleen. Niin ja nyt me mennään pelaamaan sitä. Hieno! Beachball. Entä? Nytten mä tulin uivasta ja mulla on tää pyyhä. Muistatteko te? Nyt me ostettiin Ideaparkista. Sitten vielä uupyyhä. Nää unohtu autoon, me käytiin äsken hakemassa nää. Täällä TV sitten täällä on rusinoita. Nyt siis täällä Peltsun rannalla on tällainen vähän niinku pieni leikkipuisto. Ja täällä on tällainen, tuonne voi mennä. Ja sitten täällä yksi lämpäriikkoon voi. Tässä voi niinku jos on kaverinkaan, niin voi niinku pomppia. Nyt me tultiin leikkipuistoon ja mä nyt menen tällaiseen. Mikä tää on? Tällainen kiipeilytely. Tossa on sellainen ravintola, mutta me ei mennä siihen, koska me ostettiin Lidlistä ennen kuin me tultiin tänne niin eväitä, niin sitten me mennään kohta syömään niitä tuohon meidän tuohon rannalle. Me siis ollaan nyt täällä syömässä näitä eväitä ja me nyt siis tultiin syömään näitä eväitä ja tässä on meidän eväät. Me tultiin nyt uimaan. Mä sain tän mun valtaistuimen valmiiksi. Katsotaan tätä. Onks hienoa? Noitten kakoissa me oikeesti koko ajan kävellään. Siis täällä on niitten kakkaa joka puolella. Katsokaa toi valkoinen siis.